Meta-yliopiston rakettitiedesarjassa on nyt vuorossa niinkin vaikea aihe kuin metafysiikka. Suomennettu, että se tarkoittaa yhteiskuntaa pintaa syvemmältä. Ja täällä vasemmalla puolella vattu luonto lainausmerkeissä ja oikealla puolella ihmettelijät lainausmerkissä. Eli näiden välillä se metafysiikka sitten lähtee sujumaan. Ja asetelma tähän metafysiikkaan on kysymys, että mitä ilmiöiden takana on ja löytyy. Ja tarkoituksena saada tietynlaista uutta sivistystä, joka mahdollistaa sitten uusia ajatuksia. Ongelmana on se, että todellisuuden ja havaintojen välillä on tietynlaisia ristiriitoja ja paradokseja, joita sitten on hyvä ihmetellä. Inputtina on erilaiset ilmiöt, havainnot ja harhat, hämmästelyn kohteita. Ja haasteena on oivaltaa paradokset, mitä siellä on. Ja osa liittyy liike-elämään, osa ihmisten työelämään, tavalliseen arkeen ja ehkä tarkoitus saada tietynlaisia korjauksia. Ratkaisuna on ymmärtää erilaisia lakeja, mitkä perimmillään tapahtuu siellä todellisuuden takana. Ihmisten motiivitkin saattaa olla siellä vaikuttamassa, tietynlaiset vääristymät, käyttäytymistavat. Ja tämmöisen ilmiön takana, mistä puhutaan, niin siellä takana voi löytyä perimmäinen totuus, joku juurisyy ja joku, että joku on todella kovin hidasta. Esimerkiksi organisaatio kehittyy äärimmäisen hitaasti ja nämä aiheuttaa niitä ongelmia. Ja mitä sitten voi saada aikaan, niin voi oppia elämää, politiikkaa, yhteiskuntaa, erilaisia tämmöisiä asioita, jotka on joita harvemmin tulee mietittyä. Ja asetelmana on sitten löytää tietynlaista viisautta, saada parempaa johtavuutta, aikaa ja yhteiskunnallisia päätöksiä, joita sitten ei tarvitsisi katua. Näin on kuvattu metafysiikkaa tietyillä sivustoilla, että siinä on, se on niin kuin tähti, jossa on prosessi, avaruus, tila, energia, materiaali ja sitten tällainen aukottomuus yhdistämässä näitä asioita. Siinä on montakin tekijää, mutta joka tapauksessa Albert Einsteinin tämmöinen aikatila, avaruus, asteikko on siinä mukana. Se määrää sitten missä mitä milloinkin tapahtuu, ja se dynaamisuus on juuri tapahtumista, ja vaikuttavia asioita on materiaalia ja energiaa, ja sitten juuri tämä jatkuvuus, epäjatkuvuus ja prosessimaisuus. Jos tätä vie yhteiskuntatasolle, niin puhutaan työstä, rahasta, varallisuudesta, vaihdannasta, palvelut tapahtuvat, ja markkinoista, kysyntä ja tarjonta. Teosteoriat. No siinä on metafysiikan lähtökohta, eräs visuaalinen esitystapa. Ja mitä se sitten tarkoittaa, niin käytännössä on esimerkiksi sitä, että meillä on tässä ihmettelijä, joka on tuolla oikealla kuvattu, ja sitten tässä on kasvi, ja tämä ihmettelijä miettii, että mikä se kukka oikein onkaan, mistä se tulee ja miksi kukkia tarvitaan, ja kukaan paikallaan voi olla mikä tahansa ilmiö. Ja sitten tämä on niin kuin sisäänpäin katsottuna tämä metafysiikka ja ulospäin katsottuna tai laajennettuna, niin se liittyy erilaisiin tieteenaloihin ja tässä on tämmöinen hierarkkinen kaavakuva, mitä erilaisia tieteenaloja siihen voi alkaa liittyä. Siihen voi liittyä psykologia, käyttäytymisteoriaa ja fysiikkaa ja näin edelleen. Kenne antaa sitten niitä selityksiä. Ja vielä viimeinen kuva, joka lopulta niin kuin demonstroi, että miten metafysiikka nähdään. Eli se on tietynlainen filosofinen lähtökohta. Meillä tässä esimerkiksi kaksi maailmankuvaa, ykkönen ja kakkonen. Ja niiden välillä on tietynlaista debattia, keskustelua, että onko ihmisten välillä tämmöinen normatiivinen, normittava ajattelu hyvä, vai annetaanko heidän olla ihmisiä, omia itsenäisiä ihmisiä, humanisteja. Nämä on vastakkaisia näkökulmia. Se toinen on tämmöinen määräytymisperiaate, determinismi,
ja sitä vastaa konstruktivismi. Eli determinismi tarkoittaa, että asiat tapahtuu luontojaan vähän niin kuin ajopuu vääjäämättä tietyllä tavalla. Ja sitten tämä konstruktivismi tavallaan sitten lähtee siitä, että me voimme kehittää yhteiskuntaa, rakentaa erilaisia asioita, esimerkiksi tietojärjestelmiä, tekoälyä ja muuta vastaavaa. Ja organisaatiorakentaa tietysti. Ja vasen puoli, maailmankuva ykkönen tuossa alimmalla tasolla kertoo, että mekanistinen maailmankuva on, se on nykyään voimassa. Ja on liikaakin ajatella, että ihminen on kone, organisaatio on kone, valtio on kone ja sitten pitäisi tuottaa rahaa ja näin edelleen. Se vastakohta on organisoituminen, eli systeemit organisoituu. Ne löytävät ne omat paikkansa, eikä ne ole mekaanisia koneita, vaan ne voi oppia paljon lisää. Jolloin se tämä kakkosmaailmankuva on huomattavasti lähempänä systeemiajattelua kuin tämä ykkönen, joka edustaa tietynlaista tämmöistä pysyvyyttä taantumuutta. Ja tämmöinen ajattelutapa, joka tulee sosiaali- ja terveyspalvelu uudistuksessakin vastaan, että sinne työnnetään niitä mekaanisia hallintorakenteita, mutta sitten saattaa olla joku Jan Vapaavuori, joka sitten vastaavasti haluaa tämmöistä organisoitumista, oppimista, rakentamista. Ja tietyllä tavalla myös humanismia. Elikkä Helsingin kaupunginjohtaja on enemmän tämän kakkosmaailmankuvan kannalla ja sitten joku keskustapuolue on siellä hallintomalleissaan tällä vasemmalla puolella. No se on yksi tapa tulkita yhteiskuntaa, eli mennä sinne pintaan syvemmälle katsomaan, mitä ne eri osapuolet siellä oikeastaan aikoja tekee. No eipä tällä kertaa sen enempää ja jatketaan sitten seuraavalla kerralla rakettitieteen sarjan numerosta 6. Moi!